Mutta tässä on tää niinku päältä käsin tää lintujen uusi neitsellinen, vielä neitsyt, toi ruoka-automaatti. Still virgin this thing, bird feeder. Ja tässä, kuten nähdä saattaa, on näitä. Nää ei oo muovia. These are not plastic, so they are not able to broke it. Mä ostin tän tuolta lintuvarusteesta Viikistä. 60 €. Ja sit kun mulla on rahaa, mä ostan jotain oravillekin. Muistakaa lintuvaruste. Nyt lähtee neitsyys. No niin, jos nyt sitten olisi oikea hetki tälle neitsyyden menetykselle. Mä otan nää pois ja levitän varmaan. Siellä ei ollut kaupassa linnunruokaa. Niin. Mä oon niin malttamaton. I can't wait to use this. Noin. Siinä on. En mä nyt näitä jätä tähän, on jo aika vaikeita saada tuolta. Mut mä halusin nyt laittaa sinne jotain. I'm not going to pähkinä nuts here because it's too difficult to bird get nuts from there. Yeah. Can you see? Can you see? Mitä valo? Hei!